Okei, hello ihmiset, tänään pelataan tosi ihanaa peliä. Backseat Drivers. Tämä on todella mielenkiintoisen näköinen peli. Kyllä. Ja mä meinaan sitä. Aika! Nyt laitetaan kuule musiikki joimaan ja mennään. Tart. Onks mä toi mummeli? Ei kun mä oon varmaan tää mummeli. No niin, mennään pelaa. Tää nimi ei sitten ihan kauheasti tästä. Okei, Oh my god, mä oon tää mummo. Mä en siis näe mitään, sun pitää antaa mulle ohjeita, että minne mun pitää mennä. Mitä vitsiä? Okei, left mouse, interact, right mouse, detach. Entäs on? Haluatko sä kasetin? Pysy siinä, mä heitän kasetin tonne kasettisoittimeen. Mä oletan ainakin, että toi on kasettisoite. Avataanko vähän ikkunaa tästä näin? No niin. Laita toi tonne kasettisoittimeen. Mitä? Laita pois. Ei! Mä oon siis keskipenkillä. Tämä on todella mielenkiintoisen näköinen peli. Ota ihan hetki, mä nopea avaan ikkunaa. Ai että tää on tosi hauskaa, mä voin avata ikkunat. Okei, täälläkin on jotain. Callouts. Okei, älä välitä noista. Mä testaan tällainen mitä nää on. Niin näetkö sä mitään? Onks sä niinku sokee? No joo, mä en näe niinku, mä oon näin lyhyt. Aha. Okei, mitäs toi tekee? Miten mappi katos? Täällä oli mappi, mutta mä hukkasin sen. Okei. Oh, shit. Cheese. Mä kuollaan mun päässä! Oh no, mun pää sisällä. Kauas. Mikä nää on? Näitä kultakolikoita, saaks nääkin jonnekin? Sitten mennään! Okei. Mitä mä oon tekemässä? Missä se mappi on? Tossa! Siis anteeksi mitä, okei, ehkä mun pitää sitten nähdä jotain. Käänny oikealle. Taaksepäin. Okei, mä mene taaksepäin. Apua! Helvettiä! Mitä mä pääsin taaksepäin? Missä se ratti on? Okei, taaksepäin. Ootas mä yritän löytää tätä rattia. Eikö se tuolla se ratti? Tuolla. Tuolla toisella puolella se ratti. Mitä vitsi? Miten tää on oikeinpäin? Okei, mä oletan, että tää on nyt oikeinpäin. Siinä on se vipu siinä niinku siinä keskellä. Siinä missä on se kasettiplayer ja nää. Tossa! Taaksepäin. Viepä! Okei, sitten mä oletan. Pikkasen eteenpäin. Ja vähän se. Okei. Sanon sitten. Okei, Nyt no niin. mennään! Jos päästä tonne, eli sun pitää mennä vielä vähän se taaksepäin. Mä oon ihan mestari ajaa! Oota, pysähdy. Noniin, hyvä, sä menet oikeaan suuntaan, sä menet oikeaan. Noniin, sitten vaan eteenpäin. Sitten eteenpäin ja käänny vähän oikealle samalla. Väärä suunta. Käännyt vasemmalle jos nyt. Okei, sun pitää vähän pakittaa. Niin nyt eteenpäin, hitaasti ja käännyt oikealle samalla. Okei, muistatko sä mikä on oikee? No mulla on oikein, että mä käännyn oikealle tällä hetkellä. Niin eteenpäin. Voi vittu. Tästä ei tuu yhtään mitään. Oota päästä mut siihen rattiin. Ota ihan hetki, mun pitää Mä nopea... tulit avaimia. Nyt lähtee kuule. Nyt mummo kuule ajaa. Mummo lähtee ja ajaa Voi kuule. eteenpäin.
Oikeelle. Hyvä mummo. Melkein! Ai saatana, kuoliks mä? Takaisin siihen. Oi. Okei, melkein. Okei, nyt vähän pakitat. Nyt en pakitat ihan pikkaisin. Mun kun mun nyt lähti kuule toi hiton toi jarru irtos. No oikees me jatketaan ilman jarrua. Ota kolikko. Okei, no niin mummo. Mihin Sitten suuntaan? mennään. Taaksepäin. Mummo. Sä oot menossa autoja päin. Taaksepäin. Vittu. Ai niinkö ei tässä... Mummo. Marjatta! Ja Vapo tuossa keskellä näkyy kuinka paljon nää renkaat kääntyy. Nää kääntyy aika vähän se. Niin, hyvä! Seinä. Ootas. Se Ekin lähti tosta. Se on siinä maassa. Takaisin. Ota tosta parking ticket. Anna mua ajaa. Ota hetki, heitetään se parking tiketti ton... Okei, ota hetki, siis mistä? Siinä on se avain. Siinä. Rotilla. Hemmetin ratti nyt irti. Minä olen nyt Mä yletä siihen se ratti on siinä. Okei, taaksepäin vähän sen. Okei, riittää! Okei, sitten käännytään nyt vasemmalle ja vasemmalle ja kasva. Laita ratti oikee, tai sillä käännä niinku ratti oikealle ja pakita. Niin, minä kyllä tiedän mitä tehdä. Syön tosta kasetti. Ota kasetti suuhun. Syö se. Okei, laitetaan musiikkia sitten. Miks meillä on pyyhkimet päällä? En tiedä. Okei, no niin. Me oikealle! Eiku vasemma! Ihan vähän aika. No niin, toi jarruta. Okei. Vasemmalle. Mene sitten. Okei, vasemmalle. Pakita vähäsen. Ihan vähäsen. Perkele poika. No hemmet, sinä olet liian hidas. Miksi vitsis? Apua! Ai hemmetti. Pois suusta se kasetti. Ei kasetti osaa syödä. No niin, pysähdy! Okei. Ai, poika. Nyt vähän vasemmalle eteenpäin. Joo, sitten oikealle. Hyvä mummo. Hienosti. Pakita suoraan eteenpäin. Noi. Sit käänny vähän oikealle, niinku eteenpäin. Eiku vasemmalle. Ai mun pää! Ai. Mummo. Perkele! Se on niin kimpoa tommonen. Okei, pakit. No niin, pidä. No niin. Hyvä, sitten seikka. Sitten vittu mummo. Mummolla vähän tää dementia iskää, niin... Mikä tää on? Tiedän tasan tarkkaan miten mun pitää nyt kääntyä. Mummo hoitaa. Mitä Marjatta hoitaa? Väärä nappi! Eteenpäin! Aina. Vittu. Aha, me ollaan vähän väärinpäin. No, taaksepäin sitten. Marjatta. Mitä helvettiä? Missä me ollaan, poika? Marjatta, meidän pitää kääntyä niinku oikealle nyt aika paljon. Kolikoita, onko sun kolikoita, Marjatta? Oho. Siinä. Sitten oikealle. Okei, nyt pitää vähän pakittaa. Tosta oikealle. Hei nyt Marjatta jäänyt, eikö täällä koske niin pyyhkimiä koko aika? Mitä vittu? Miks tää meni taas mun suun? Se lentää tosta,
No niin, poika, älä nyt tungia niitä sun suuhun. No niin, oikealle Marjatta. Voi ju- Edessä niin. Ootas, muuten pitää vähän kääntyä silleen, että mä saan tonne kolikoita. Mihin suuntaan me käännytään? Vähän taaksepäin sitten vasemmalle. Okei, hyvä, hyvä, hyvä. Noniin, sitten vaan eteenpäin ja vähän oikealle. Menee. Noniin, mene eteenpäin. Marjatta! Marjatta! Okei, nyt te oikealle. Marjatta muuten kuunteli. Marjatta menee elu. Ootas, Miks? avaimet vilkkuut, vaihdetaan. Oota. Tää nyt. Vapo, tää nyt irtonu niin. No niin, Marjatta, käänny niin lujaa oikealle, ettei oo ennen nähty. Okei, no niin. Vilkkuut. Marjatta kääntyy vähän. No niin. Ei, vielä vähän se oikealle. No niin, sitten suoraan. Pysähy! Okei, käänny vasemmalle ja vähän sen. Okei, taaksepäin. Okei, no niin, sitten käänny vasemmalle ja mene eteenpäin. No niin, hyvä. Marjatta! Marja! Aina höpiset. Mitä vittua? Marjatta, voisitko antaa tuolla hemmetin ikkunan avaustatin tuolta? Kuuntele tuota käskyä! Marjatta, vittu me ollaan. Okei, Marjatta, peruutas nyt vähän se. No niin, sitten eteenpäin. Ei mennä eteenpäin, me taaksepäin. Marjatta, taaksepäin. Okei, sun pitää kääntyä ihan hemmetissä vasemmalle. Ahaa, nyt mä saan tän ikkunankin toimimaan. Alla tästä. Oh Jeesus. Marjatta! Heitä mut, Marjatta istu. No niin, takaisin siihen. Okei, mä saan tän ikkunan muuten takaisin sillä, että siitä näkee läpi tosta näistä ikkunoista. Hyvä, no niin. No niin, käänny oikealle ihan sikana. Joo. Oh niin, Marjatta hoitaa tämän. Marjatta hoitaa. No niin, vielä oikealle. Marjatta, tarpeeksi oikealle! Okei, vähän taaksepäin. Niin. Vielä. Ihan vähän vielä. Marjatta, me ei liikuttu yhtään taaksepäin äsken. Okei, no niin, sitten oikealle, käänny oikealle. Marjatta. Käänny. Joo, just noin, eteenpäin. No niin, vähän eteenpäin vielä. Ihan vähän se. Pysähdy! Taaksepäin. No ei mitään. Portti oli auki vielä. Taaksepäin. Ihan sikana vasemmalle. No niin, pysähdy! Taaksepäin ja vähän se. Eikö? Joo, siitä niin. Suoraan, Marjatta, suoraan. Marjatta hoitaa homman. Marjatta, suoraan! Marjatta hoitaa homman. Marjatta, taaksepäin. Mä menen. Et sä liiku. Joo, hei, kiva. Se hito ei oo paikalla, sä et liiku. Suoraan, Marjatta, suoraan. Vähän noniin, nyt ei enää. Vähän oikealle päin. Noniin, hyvä. Nyt pitää vähän pakittaa. Sitten nyt mennään oikealle. Vielä. Mene silleen hitaasti, että mä voin... No niin, pysähdy. Vähän vasemmalle. Käänny vähän vasemmalle. Toi on aika hyvä, no niin sit suoraan. Älä mene kauhean lujaa, koska niinku...
Se pitää käänteä just niin. Vielä. Checkpointti, oh my god. Oh Vielä. my god. Niin varittu vielä vähäsen. Tossa seinällä vai? Joo, mä näen sen. Vielä oikealle. No niin, pysähdy. Niin, vasemmalle ihan sikana. Taas. No niin. Varovasti eteenpäin. Varo, pysähdy. Taaksepäin. Oh my god. No niin, pysähdy. Mene sille oikeinpäin, sille ihan oikealle käänny ihan vähän se eteenpäin, silleen niinku vielä ehkä vähän enemmän. No niin, joo. Ai, hitto. Ydinräjähdys. Mitä vitsi uukkari tässä pitää tehdä? Okei, käänny taaksepäin. Tässä on pieni uukkari, mikä meidän pitää tehdä. Oh my god. No niin, pysähdy. Mene ihan vähän aikaa eteenpäin. Ihan vähän matkaa. No niin. Nyt. No niin, eteenpäin! Marjatta! Apua, miksi tuolla liikkuva auto? Okei, Marjatta, pääseks mä rattiin? Oikealle! Eiku vasemmalle! Tosta! Oi Marjatta! Oho! Moro! Ratti! Mä halusin rattiin! Tosta! No niin, sitten vaan eteenpäin. Okei, ota. Väärä suunta! Marja! Oh no, kiitos. Sitten eteenpäin. Joo, menen vähän sen niinku. Alo silleen pikkuhiljaa kääntyy vasemmalle. Liian paljon. Eikö nyt sä menet ihan vähän? Noniin, hyvä. Elää nyt enää pakit. Niin. Siinä on se auto. Mä en tiedä näetkö sä sitä autoa, mut siinä on se auto, se musta auto siinä. No niin, nyt te vaan kunnolla vasemmalle. Top. Vähän taaksepäin. Ota. Okei, nyt te eteenpäin, nyt te vaan eteenpäin. Onks tää semmonen tiketti? Joo, eteenpäin. Silleen, että mä... Eiku meidän pitää... Muuten tiketti. Missä on se meidän parkkin tiket? No pitäis olla jossain täällä, ei oo toi ku... No niin, sitten vaan eteenpäin. Eteenpäin ja vasemmalle. Tää. Sä näet tuon kyltin varmaan tossa. Joo, kyllä mä sitä vähän näen silleen... Riivi. Paloin pois, kun minä tulee sokkee kuule paikalle. Sä oot jo sokkee. No niin, eteenpäin. Marjatta. Eteen. No niin, eteenpäinkö? Palaan, joo. Okei, poika, minä haluan antaa sinua. Älä vielä käänny noin paljon, ihan vähän eteenpäin. Ja sitten kunnolla. Niin varo. Okei, noni. Sitten, joo, hyvä. Suora. Ai hemmetti. Vittu on flashback. Okei, nyt oikealle ihan sikana. Ei, joo, oikealle. Noniin, pysähdy. Ja taaksepäin vähän se. No, jos sä pääsit siinä. Okei. Vielä ihan vähän se oikealle. Niin, pysähdy. Vähän vasemmalle. Sillä ihan vähän se oikeasti. No niin, aika hyvä, pysähdy. Sitten eteenpäin. Ei me osuta noihin, ei tietenkään. Ai jumalan kautta. Vielä. Ja eteenpäin. Kaasupohjaa mummo.
Oikein varat tulee hidasti töissä. Oo. Ei. Jätkö? Eteenpäin mummo. Eikö me jätetä? Me ei nyt jättää hidasteeseen juu. Päästä minut rattiin, niin minä näytän Marjatta miten kuule se tehdään. Ei vittu, me tuolla ei ookaan. Se me ei oo. Siellähän se on. Noniin Marjatta. Tästä taas uudestaan. Niin. Nyt täysiä kaasupohjaa! Ei väärä suuntaan! Tää kaasupohjaa! Voi Marjatta! Mene taaksepäin nyt! Turpa kiinni! Mene taaksepäin kun me mennään Kyllä, pysähdy! Ai siinä on tommonen lippuma siinä. Niin, noniin. Perkele. Pysähdy! Ei. Mikä meidän koodi on? Mikä vitun koodi? En minä tiedä. Sä pystyt näkee, laita toi luukkurun pään päältä kiinni toi peiliasia. Niin se on niinku pakita ihan vähän se aikaa. Ahaa, no niin. No niin, mikä se koodi on? 1990. No niin. Niin, sitten vaan. Kaasu. Ihan, no niin, eteenpäin. Ei, jaa. Ahaa, mihin me kolaroitiin? Ei! Ah! Mennäänpäs taaksepäin mumma. Ei todellakaan mennä. Apua. Ei mumma. No niin, sitten vaan eteenpäin. Ei väärä suunta. Oh. Hyvä, jee. Hyvä mummo. Ootas. Sportti on. Meidän pitäis niinku kääntyä tonne oikealle. Joo, tonne päin just. No niin, sitten oikealle ihan vitusti. No niin, sitten oikealle vielä. Palaat pois poika. Sitten eteenpäin ja vähän vasemmalle. Okei, no niin, eteenpäin. Seuraavaksi pitää kääntyä vasemmalle, ihan just. No niin, vasemmalle! Mummo. No niin, sitten vaan. Vasemmalle vielä vaan. Tässä on alamäki. No niin, eteenpäin vaan. Oh. No niin, hyvä mummo. Exit! Näkyy! Vasemmalle taas kohta pitää. No niin. Tossa on tämmöset laudat, niin varmaan pitää. Taaksepäin. Ja vittu en mä tiedä jonnekin suuntaan. Nyt mä oletan, että tehdään näin. Niin. Ei sä mennyt yli niistä laudoista. No, ei mä mitään. Mummo on vähän rajumpi. Hei kato, onks tää ihan täydellinen? Kyllä tää mulle käy. Melkein täydellinen. Melkein. Joo, mutta tää laittaa suoraan metsästä laudoista. Joo, ihan pikkasen vaan oikealle. Mummo! Vittu. Hyvä. Oh Jesus mummo. Miksi me auto sivuttain? No niin, nyt saa mennä aika suoraan. Apua. Miksi tää kääntyy noin paljon yhtäkkiä? Tää kääntyy ihan sikana vasemmalle. Joo. Jaha, nyt mentiin pikkusen liikaa mun. Aika! Nyt laitetaan kuule musiikki joimaan ja nyt mennään. Älä mene taaksepäin enää ikinä. Noniin. Sitten.
Niin. Vaan eteenpäin. Eteenpäin vaan. Hyvä mummo. Sitten se on ihan kokonaan vasemmalle sitä lankkuista. No niin, oh my god, checkpointti. Yes. Yes. Okei, saako nyt mennä vasemmalle? Joo, nyt vaan ihan kokonaan vasemmalle. Ai, mummo! Mummo auta! Voi! Onks tää joku Marjatta vlogi? Mä en oo mitään vlogikameraa. Ota tää vittu kasetti pois mun suusta. Mummo. No niin, kiitos. Niin. Mene vaikka taaksepäin. Tai, no niin. Sitten vaan vasemmalle. Ei meillä on kuuta! Vasemmalle mummo. No odotan hetki kun pitää täällä säätää, kun meidän Gooki irtos jo. Ja ihan pikkasen. Ja sitten vaan suoraan eteenpäin. Ja sitten vaan mee. Aika... En tiedä mikä tää on, mutta niinku vasemmalle. Oi! Oh my god! Voinko mä? Okei, nyt vaan eteenpäin. Eteenpäin vaan. Ihan täysin. Hei. Sitten niinku vasemmalle. Missä meidän E on? Mä en tiedä. Täällä. Siinä. Ja sitten vasemmalle. Käänny. Mitä vitsiä? Apua maailmankierrosta! Poika. Okei, mä voin laittaa näitä valoja päälle. Mä tiedän nyt mitä tehdä. Mä en laittanut, ne vaan meni päälle. No, syytä sinua silti, poika. Jaa. Mummo, täällä haisee paskat. Oliko sulla paskat housuun? No vähän nyt sulle, kun tää on niin jännittävä matka taas sun koulumatka. Vittu, tää ei oo enää koulumatka. Tää on vittu matka pois täältä parkkihallista, mummo. Ei niin jo. Apua! Poika, me ollaan vähän jumissa. Apua. No, vähän sen vai. Ei, mummo. Vasen. Apua! Poika! Ratti irtas! Poika, mihin se ratti meni tuolla? Nyt vaan. No Kato. niin, eteenpäin. Kato, tehtiinkö me se? Joo, tehtiin. Oi. Joo, eteenpäin vaan. Oi jemmetti, lähti. Perkele. Öö, Okei, tossa on auto, joka tulee meitä päin. Auto tulee meitä päin, mummo. Meidän pitää väistää autoa. Okei. Vielä. Nyt pysähdy ja sitten vasemmalle. no juman kautta me vaihdettiin kuti irtos taas. Minne se lensi taas? Tuolla se bugaa penkillä. Niin, hyvä. Okei, tuo auto nyt jäi tohon. Okei, eteenpäin pikkasen. Ota ihan hetki, käännetään eteenpäin, noin. Okei, sitten vasemmalle. Joo, vasemmalle. Niin. Oikealle, nyt sä menet liikaa vasemmalle. Niin oikealle. Jaha, semmonen tempo. Oh. The barrier on the left, eli tää. Vai? Okei. We have to be careful. Ota hetki, mä haluan tulla kattoo nopea tätä tietä. Ota. Älä liiku nyt, mä katon vähän tietä, okei. Joo, noniin. Eli meidän pitää nyt kääntyä vähän tälleen näin. Okei, varo. Mistä Hyvä käännytään tosta? checkpoint. Okei, Oh, on. season. Okei, tuolla on. Okei, vasemmalle. Sieltäkin päästiin checkpointtiin.
Exitti! Missä? No mutta eikö siellä vasemmalla ollut barrieri? En... okei, no sitten oikealle. Hetkonen. Otapa. Siis, meneekö mä oikean puoleen se exittiin? Joo, jos se on vasemman puoleen, niin on se väärä. Niin sitten oikealle. No, nyt sä menet taakse. Tuu. Noniin. Oh, Jesus. Älä Mitä nyt hätää, poika? Eteenpäin, suoraan eteenpäin. Ei, nyt sä oot vähän liian kaukana siitä. Onko varmasti? Ei. No. Tai en mä tiedä, oota. Täällä on Mulla sulle ei vipu. semmonen- Oota hetki. Tässä on sulle vipu. Yletäänkö mä? Oh my god. No niin, sitten vaan. Sitten menee. Pääsetkö mä mummo vihdoinkin kouluun? Et. Vielä on koulumatka edessä. Siinä menee seuraavat 5 tuntia. Niin, me päästiin vasta meidän kodin parkkihallista. Niin, vasta päästiin parkkihallista. Mutta aika raaka parkkihalli, jos siellä kuolesko kaikki se mutka, mitä siellä on. Niin, siellä on ne on vaan semmosia lankkuja, että sä kuolet, jos sä tiput. Niin ja sit siellä on kunnon ralli seinää pitkin ajamista. Okei, ehkä me mennään nyt äkkiä karkuun tästä pelistä.